Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Tänään me katselemme psalmia 118 ja sen ensimmäistä jaetta. Siellä sanotaan näin. Kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä ja hänen armonsa pysyy ikuisesti. Siinä psalmin kirjoittaja antaa meille ensin kehotuksen kiittää Jumalaa, ja se näyttää olevan tällainen ajaton kehotus, joka ei ole ollenkaan sidoksissa meidän elämämme olosuhteisiin. Ja sen tähden hän antaa tälle kiitollisuudelle Jumalaa kohtaan meille myös kaksi muuttumatonta perustaa. Ensimmäinen niistä on se, että Jumala on hyvä. Hän on muuttumattomasti hyvä, hän on aina ollut hyvä, hän on tänään hyvä. Ja hän tulee aina olemaan aivan absoluuttisen hyvä kaikissa ajatuksissaan, kaikissa teoissaan ja kaikissa puheissaan. Ja siksi me voidaan tänään ja joka päivä kiittää Jumalaa riippumatta meidän oman elämämme olosuhteista, koska hän on muuttumattomasti hyvä. Joten aito ja syvä ja jatkuva kiitollisuus Jumalaa kohtaan, se ei pohjaudu meidän elämämme tilanteisiin, vaan se pohjautuu Jumalan hyvyyteen, Jumalan olemukseen. Hän on olemuksellisesti hyvä ja hän ei voi siitä koskaan muuksi muuttua. Toinen tällainen tukirakennelma tai perusta meidän kiitollisuudellemme on se, että paitsi että Jumala on hyvä ikuisesti aina, niin hänen armonsa pysyy ikuisesti. Eli hänen armonsa on aina muuttumaton. Se on aina täydesti voimassaan. Se ei koskaan ja missään elämän olosuhteessa petä. Hänen armonsa on tänään aivan samanlainen kuin se oli silloin, kun sä koit sitä kaikkein voimakkaimmin omassa elämässäsi. Hänen armonsa konkreettisin osoitus täällä maan päällä on Jeesuksen ristin kuolema meidän syntiemme tähden. Se oli puhtaasta rakkaudesta ja puhtaasta armosta meitä kohtaan tehty, kun Jeesus kantoi meidän syntimme ja meidän rangaistuksemme Golgatan keskimmäisellä ristillä, antaen henkensä sen tähden, että meillä voisi olla iankaikkinen elämä. Joten jos pohdiskelet joskus, että mistä sä voisit oikeastaan Jumalaa kiittää, silloin erityisesti silloin, kun sun elämässäsi on hyvin hankalia tilanteita ja ajanjaksoja, niin tässä on kaksi sellaista asiaa, josta sä voit aina kiittää Jumalaa. Hän on hyvä ja hänen armonsa pysyy ikuisesti, on joka päivä muuttumaton. Rukoillaan. Isä, me kiitämme sinua tänään siitä, että sinä olet muuttumattomasti hyvä ja sun armosi on tänäänkin voimassa täysin muuttumattomana, täysin samanlaisena kuin se on aina ollut. Herra, kiitos siitä, että sinä olet niin ihmeellinen olemuksessasi. Sinun luonasi ei ole muutosta eikä minkäänlaista varjoakaan sellaista vaihtelusta sun persoonasi tai olemuksesi tai ajatustesi vaihtelusta. Sä olet muuttumattomasti ja ikuisesti hyvä ja sun armosi saa ikuisesti vuotaa meitä ihmisiä kohtaan. Kiitos siitä, että me tänäänkin saamme olla sun hyvyytesi kohteina ja tänäänkin saamme osaksemme sitä armoa, jota sinä Jeesuksessa Kristuksessa meidän elämäämme vuodatat. Aamen.